Hei kaikille, Mikko Alanen täällä Los Angelesista. Terve. Mä kävin itse kun elokuvakoulun täällä USAssa. Ja mä oikeastaan, mulla oli tämmöinen niin ainutlaatuinen niin A-suunnitelma oli se, että olisin menossa niin Oliver Stoneille töihin. Halusin itse tehdä niin samankaltaisia elokuvia, joissa niin, puhutaan jostain niin tosielämän mysteeristä tai tarinasta, joka on unohtunut tai josta ei ole koskaan puhuttukaan. Ja mä tein sitten mun päätöstyön koulussa niin, Robert Kennedyn salamurhasta, tämmöisen dokumenttielokuvan, jonka mä sitten lähetin Oliverille. Enkä tosiaan tiennyt mitään, niin kuin, että miten mahdotonta se on, niin kuin, ja halusin niin työharjoittelupaikkaa. Oliver on yksi, tai on varmaan vieläkin kyllä, harvoista isoista ohjaajista, joka lukee käsikirjoittajien töitä tai katsoo niitä elokuvia, koska hän itse niin kuin ajoi taksia New Yorkissa 10 vuotta ja kukaan ei koskaan niin kuin suostunut hänen teoksiaan lukemaan. Oliver sitten kutsui sinne niin kuin paikalle ja sitten oli tietysti hirveän hermostunut, kun tapaa idolin. Ja sitten mä ajattelin, että no tässä saadaan nyt varmasti työharjoittelupaikka. Ja sitten hän sanoi, että hän mielellään niin kuin ottaisi töihin, mutta ei ole mitään paikkaa auki. Ja sitten mä olin silleen, että ei ollut ollenkaan miten suunnitelma oli menossa. Ja mä olin sitten pari kuukautta työharjoittelussa tässä John Petersin tuotantoyhtiössä. Ja sitten Oliver soitti ja sanoi, että heillä on nyt paikka niin kuin vapaana. Ja mä olin sitten siellä työharjoittelussa jonkun 3 kuukautta ja sitten mut palkattiin sinne ensiksi niin kuin tutkijaksi. Meillä oli tämmöinen niin kuin 3 hengen tutkijatiimi, koska me niin kuin kehiteltiin varmaan jotain 15 projekteja yhtä aikaa. Sen jälkeen mä olin niin kuin Oliverin story editorina ja tästä itse asiassa mun käsikirjoitusura lähti sinällään liikkeelle, että mä olin itse aina olettanut, että ryhtyisin ehkä niin kuin tuottajaksi tai ohjaajaksi silleen, koska oli paljon ideoita, mitä olisin halunnut toteuttaa. Tehtiin töitä näiden käsikirjoittajien kanssa, niin jotenkin mä huomasin, että ne ei aina ottanut kaikkia sitä parasta tutkimusmateriaalia vastaan, mitä meillä oli. Ja me kehiteltiin silloin tuosta atomipommien pudottamisesta toisen maailmansodan aikana elokuvaa, jota mä valvoin sitä prosessia. Ja saatiin uusi vedos sieltä käsikirjoittajalta. Ja mä istuin sitten Oliverin kanssa ja selitin, niin kuin, mitä mun mielestä siinä käsikirjoituksessa oltiin menossa niin kuin ihan väärään suuntaan. Ja Oliver sitten nyökkäili ja sanoi, että joo, että hän on ihan samaa mieltä ja sanoi, että sun pitäisi kirjoittaa itse asiassa. Ja mä olisin, että enhän mä niin kuin ole käsikirjoittaja, mä niin kuin silleen tiedän, että olet ihan tarpeeksi käsikirjoituksia lukenut, niin kuin, hän kyllä sitten neuvoo, ja siitä tuli tämä ensimmäinen projekti, minkä mä hänen kanssaan koskaan tein. Me myytiin se MGM-studiolle aikoinaan, mutta sitä elokuvaa ei sitten koskaan tehty, koska he pitivät sitä niin kuin liian tämmöisenä tulen arkana, vaikka en usko, että jos se tänään tehtäisiin, niin se välttämättä olisi. Mutta siitä se lähti liikkeelle ja sen jälkeen mä sitten sanoin Oliverille, että haluan niin kuin olla täyspäiväisesti käsikirjoittajana. Hän ei sitten tietysti siitä ideasta pitänyt, koska sitten lähdin niin kuin töistä pois, mutta sen jälkeen 2 vuoden päästä aloitettiin tosiaan se Pinkville-projekti. Mun ensimmäinen agentti tässä yhden toisen käsikirjoittajan avulla silleen, että suositteli mulle hänen agenttien ja niin kuin esitteli meille toisilleen. Mutta se ei ollut välttämättä kaikkein paras tämmöinen match, koska siinä vaiheessa, kun mä sain idean tästä Milain verilöylystä tehtäisiin elokuva, josta tämä Pinkville sitten syntyi, niin se oli mun agentin mielestä kamalan huono ja eihän kukaan sellaista niin kuin halua tehdä. Mutta mä sitten niin jotenkin melkein ärsyynnyin siitä kommentista seuraan, että mä sanoin, että mä kuuletsen Oliverin tähän mukaan niin kuin tänään. Ja soitin, niin kuin pistin puhelimen kiinni agentin kanssa ja soitin Oliverille. Ja Oliver sitten niin kuin osti sen idean ja me kehitettiin siitä elokuvaa. Ja meillä oli käsikirjoitus valmiina, niin kuin rahoittajat jo mukana siinä. Sitten kun oli nämä terrori-iskut silloin 11. päivä, niin se projekti romahti täysin. Ensimmäisen kerran romahti täysin. Mutta sitten 2 vuoden päästä palattiin siihen ja silloin syntyi tämä iso niin kuin United Artists-elokuva Bruce Willisin kanssa, josta hän sitten poistui 2 viikkoa ennen kuvausten alkua poliittisista erityyppisistä mielipiteistä. Ja se tuotanto romahti jälleen, mutta kyllä se vielä hengissä on ja koitetaan sitä täällä jatkuvasti saada eteenpäin. Mutta täällä joku sanoi kerran, että 10 käsikirjoituksesta, jonka kirjoittaa, saa tuotettua, niin se on niin kuin tämmöinen normaali ratio. Mä tietysti aina kaikkia projekteja lähestyn sillä kannalla, että tämä on nyt se, joka tehdään. Siihen tottuu jotenkin, että etenkin tuolla niin kuin täyspitkällä puolella niin kuin, joskus kestää vuosia. Mäkin olin se 33 elokuva, niin 2012 joskus heinäkuussa alkoi mun työt siinä. Tästä kaivosturmasta kertova elokuva, jossa oli jo niin kuin rahoitus siinä vaiheessa
kasassa. Sitten se rahoitus romahti ensimmäistä kertaa, mutta sitten mä tein niin kuin siinä suunnilleen 6 kuukautta töitä tämän ohjaajan kanssa. Oli tarkoitus aloittaa kuvaukset. Meillä oli tämmöinen pieni ikkuna, missä niin kuin Antonio Banderas oli vapaana. Ja sitten se rahoitus raukesi osittain. Tämmöinen yleinen teema tuntuu olevan täällä, että rahoitus aina raukeaa. Ja sitten hänet menetettiin melkein vuodeksi. Budjetti jouduttiin säätämään ja muuta. Ja joulukuussa 2013 ne alkoi sitten ne kuvaukset. Mä oon niin kuin ollut täyspäiväisesti käsikirjoittajana täällä niin kuin töissä noin 10 vuotta, vähän yli 10 vuotta. Ja siinäkin aikana mä oon paljon nähnyt, miten toi ala on täällä muuttunut sillä, että oikeastaan mikä on haasteena niin kuin kaikille käsikirjoittajille on se, että täällä on varmasti olette huomannut Suomesta käsin, että toi ala yhä enemmän ja enemmän niin kuin tällaisia superhero-elokuvia tai niin kuin elokuvia yleensä perustuu sarjakuviin tai kirjoihin tai olemassa oleviin sarjoihin, mikä sinällään hankaloittaa nyt niin yleensäkin normaalispekskriptien myyntiä, jos ne ei perustu johonkin olemassa olevaan niin kuin materiaaliin, koska se tuntuu, että tehdään vähemmän ja vähemmän elokuvia, että aika paljon on tämmöisiä independent-filmejä, joita vielä tehdään, mutta jos puhutaan niin kuin ihan näistä studioista ja isommista tuotantoyhtiöistä, niin tuntuu, että ne haluaa niin kuin jotenkin, mitä se nyt sanoisi, niin kuin rajoittaa riskiä sille, että se projekti, mitkä tuotetaan, perustuu johonkin materiaaliin, joka katsotaan sitten niin kuin kiinnostavan yleisöä ehkä enemmän. Eli meilläkin oli tämä 33 elokuva, joka nyt tulee teattereihin. Tässä meillä oli, siinäkin rahoituksessa oli yllättävän paljon haasteita, vaikka meillä oli siinä vaiheessa Antonio Banderas mukana, niin saada se budjetti kasaan, koska vaikka se oli tämmöinen tosi tarina, jota siis niin kuin miljardi ihmistä seurasi silloin, kun se tapahtui, niin se oli silti haasteellinen, koska, ja tämä tosi perustui kirjaan myös meillä, mutta ei se mahdotonta ole silleen, mutta että tuntuu, että mitä spekskriptejä nyt täällä myydään, niin aika paljon löytyy tuolta, niin kuin, en tiedä, onko Suomessa seuraa tätä Blacklist, joka tulee joka vuoden lopussa, jossa niin kuin agentit ja tuottajat niin kuin äänestää parhaista tuottamattomista käsikirjoituksista. Niin sieltä on löytynyt enimmäkseen niin kuin uusia käsikirjoittajia, ja siihen voi osallistua ihan mistä tahansa maailmasta. Mun mielestä toi niin kuin networking oli tosi tärkeää siinä alussa. Et mikä oli mulle haastavissa alussa on se, että se on tämä tyypillinen catch-22-tilanne täällä, että kukaan ei oikein voi tavata tai palkata ennen kuin on agentti, ja jos se ei jotain myynyt, niin sitten on erittäin vaikeaa saada agenttia alun perin. Eli miten sitten niin pääsee alkuun siitä. Tällä hetkellä on agentti ja manageri asiana ja kaikki kolme. Sanoisinko, että joko agentin tai managerin mun mielestä tarvitsee varmasti. Että asianajajat, se ei ole mikään se niin kuin perinteinen kanava, mistä ihmiset yleensä saa töitä, ellei ne satu tuntemaan jotain tuottajia, jotka niitä lähestyy ja kysyy, että onko sulla ketään niin kuin, käsikirjoittaja, jota suosittelet. Että joku on kysynyt multa aikaisemmin, että mitä eroa on agentilla ja managerilla. Ja niillä on tavallaan niin kuin, täällä niin kuin tekninen laillinen ero, joka on se, että manageri ei tavallaan saa virallisesti etsiä töitä sinulle. Ja se on sen takia, että usein managerit on tuottajina mukana projekteissa. Niitä ei tarvitse olla, mutta usein niin kuin ne on. Niin kuin käsikirjoittaja suojellakseen tai ohjaaja suojellakseen. Sen takia ne ei virallisesti saa etsiä töitä. Käytännössä tosin niin agentin ja managerin työkuva on melkein samanlainen, paitsi että agentti on se, joka neuvottelee sen sopimuksen siitä. Mutta molemmat niin kun, on hyödyllisiä tavallaan, niin kuin, tämä ehkä kuulostaa helpolta sanoa näin, mutta että myös manageri voi myös niin kuin pitää huolta siitä, että agentti tekee työnsä ja etsii töitä jatkuvasti. Et mulla oli ensimmäistä kertaa, kun mulla oli manageri, niin huomattavasti agentin niin kuin tämä työpanos kasvoi siitä, kun manageri soitti sen joka viikko, että mitä projekteja etsitään nyt. Jos jomman kumman saa, niin se kyllä yksi niin kuin riittää aluksi ihan hyvin. Läheisempi suhde on kuitenkin yleensä managerin kanssa, koska ne sitten tuntee niin kuin kirjoitustyylin ja myös, että niin kuin mitkä aiheet kiinnostaa. Ja mun nykyinen manageri, joka on Chris Davey, heti ollut sama niin kuin mielenkiinnon kohde. Ja se auttaa kyllä, että niin kuin, nämä ihmiset tuntee niin kuin, myös sen, että niin kuin, mitkä aiheet kiinnostaa. Ja joskus mä oon ollut tapaamisissa, ei nyt kukaan mitään komedioita mulle ole ollut lähettämässäkään, mutta niin kuin, että on esitetty aiheita, jotka silleen ei ollenkaan sovi itselleni. Mä en yleensä koskaan
tai niin kuin edes ota vastaan luettavaksi projekteja, josta tuntuu, niin kuin, että mulla ei oikein mitään sanottavaa siitä aiheesta, tai en osaa kirjoittaa siitä hyvää elokuvaa, koska siitä ei sitten ole onnellinen prosessi kenelle siinä vaiheessa. Eli mitä paremmin niin kuin, nämä edustajat ja mitä rehellisempi on sitten, että mikä niin kuin kiinnostaa, niin sitä parempi suhde sitten on agentin tai managerin kanssa. Muistaakseni yhdessä näistä seminaareista just sanottiin niin kuin, tämä niin kuin järjestäjät, että se oli jossain Paramountilla tai jossakin, niin kuin, että ei täällä tarvita mitään niin kuin agenttia tai manageria, ja mä mietin just silleen, että tämä on niin kuin todella huonoa niin kuin neuvoa käsikirjoittajille niin kuin antaa. Kevin Smith sanoi kerran jossakin, että ei täällä mitään agenttia tarvita, että se on helppo sanoa, kun on Kevin Smith, niin kuin, että kyllähän vaikka hänellä ei ole agenttia, niin ihmiset hänen niin kuin puhelun ottaa vastaan, mutta että yleensä mun mielestä melkein kaikki, mitä itse koittaa myydä, jos se on henkilökohtaista suhdetta tähän tuottajaan, se on todella tämmöinen uphill battle kyllä. Kannattaa keskittyä siihen, että saa agentin tai managerin, joka soittaa, että kuka käsikirjoittaja ei sanoisi, että tämä on muuten helvetin hyvä käsikirjoitus, mutta se on helpompi, jos niin kuin joku muukin voi sanoa niin. Mun oma käsitys on siitä, että koska se on tosi vaikea saada agentti, jos ei ole joku, joka niin kuin on lukenut töitä, joka suosittelee suoraan niin kuin henkilökohtaisesti agentille. Täällä on tämä niin sanottu query letter. Silloin kun mä olin itse elokuvakoulussa, sanottiin, että niin kuin lähetetään agenteille, että kertoo vähän itsestään ja mistä niin kuin kirjoittaa, että haluaisiko ne lukea niin kuin näytteitä. Muistan, että ennen kuin mä tulin Los Angelesiin, niin edellisenä vuonna mä lähetin niitä varmaan 70. Niistä vastattiin tasan 10, joista 8 oli ei, ja sitten 2, josta sanoi, että lähetä käsikirjoitus, ja sitten se oli niin kuin ei sen jälkeen, kun luki sen. Eli mun mielestä paras, mitä voi melkein tehdä Suomesta käsin, tämä Blacklist ja eri niin kuin elokuvafestivaalien käsikirjoituskilpailut on melkein paras tapa löytää agentti, koska agentit ja managerit täällä jatkuvasti tutkii niitä, koska kaikki haluaa tietysti löytää sen niin kuin uuden suurkäsikirjoittajan täällä. Mutta se, että koittaa lähettää sähköposteja agenttitoimistoihin tai muuta, niin niitä ei kukaan siellä kyllä lue, koska siellä on niin hirveä määrä niin töitä muutenkin. Eli mun mielestä se, että saa jossain niin kuin kilpailussa huomioida, on melkein yksi paras keino tällä hetkellä. Blacklist ja Nicholl Fellowship on kaikkein parhaat. Ei välttämättä tarvitse edes voittaa, mutta jos on finalistina, niin se kyllä niin kuin auttaa kovasti. Mä oon myös sitä mieltä, että on melkein tarpeellista se, että on Los Angelesissa fyysisesti paikalla. Että se on vaikeata, niin kuin, ei mahdotonta tosin, mutta vaikeampaa niin kuin Suomesta käsin koittaa saada agenttia, koska jos useimmiten kaikki tapaamiset, mistä niin kuin työt syntyy, tehdään henkilökohtaisesti paikan päällä. Ellei sitten pysty olemaan täällä niin kuin esimerkiksi nyt ainakin kuukauden ajan tai jotain sellaista, niin kuin, että voisi tavata ihmisten kanssa, niin huomattavasti helpottaa, jos on täällä itse paikalla. Aivan ehdottomasti pitää kirjoittaa paras mahdollinen käsikirjoitus, olisi sitten mistä aiheesta tahansa. Siis niin kuin, vaikka tuntuisi, että taas täysin mahdoton, että tämä elokuva koskaan tehtäisiin, mutta siis se, että tarinasta välittää ja henkilöistä välittää näkyy siitä niin kuin heti siitä työstä. Ja totuushan on se, että niin kuin hyvin harvat käsikirjoitukset loppujen lopuksi koskaan syntyy elokuviksi. Joten jos koittaa kirjoittaa sillä mielellä, että kirjoittaa niin kuin suurinta menestyselokuvaa, esimerkiksi niin kuin seuraava joku Hunger Games, se yleensä niin kuin näkyy jotenkin se, että koitetaan etsiä jotain kaupallisia elementtejä sen sijaan, että kirjoittaa niin kuin sydämestä jotain. Ja sen lisäksi kannattaa miettiä sitä, että on huomattavasti helpompi saada elokuva, joka on niin kuin 5 miljoonan tai 60 miljoonan korkeintaan niin kuin budjetin elokuva sen sijaan, että kirjoittaa jonkun 300 miljoonan dollarin niin kuin, avaruusseikkailun, koska siinä tullaan taas tähän, että ellei se perustu johonkin menestyskirjaan, niin mikä studio laittaa 300 miljoonaa niin kuin riskin. Kyllä mun mielestä, sanoisinko, että minusta on hyvin harvoja käsikirjoittajia, joita mä tunnen itse, jotka kirjoittaisi sekä niin kuin komedioita että draamoja. Harvemmin näkee esimerkiksi käsikirjoittajia kirjoittaa komedioita ja sitten niin kuin sotaelokuvia samalla. Et mä itse tosin kirjoitan myös joskus kauhuelokuvia, koska itse tästä genrestä pidän, mutta niitä ei ollut yhtä suurta menestystä niiden kanssa. Et mun mielestä se kyllä auttaa, koska yksi mun agenteista alussa niin sanoi, että pitäisi nimenomaan keskittyä johonkin, että jostain sitten niin tunnetaan. Et mä luulen, että jos mistään tunnetaan täällä minut, niin se on siitä, että mä kirjoitan lähinnä just niin tosi
elämän aiheista elokuvia, niistä mitä tuotteet yleensä tarjoaa niin kuin kirjoja tai vastaavia, ne on melkein kaikki tositarinoita tai rikostarinoita, että ne on lähinnä mihin mä oon täällä keskittynyt. Se on mun mielestä tosi hyvä neuvo kyllä. Ainut rekisteröinti, mikä mun mielestä kannattaa tehdä, on se Writers Guild of America, jonka voi nykyään tehdä internetin kautta. Se on tosi yksinkertaista ja mä teen itse sen niin kuin joka veroksesta. Sanoisin, että tämän alan standardi on se niin kuin WGA registration, että se riittää mun mielestä ihan hyvin. On kyllä ihan siinä aikana, kun mä oon ollut täällä töissä, niin on kyllä muuttunut silleen, että mun mielestä melkein sanoisin, että televisiolla täällä tehdään nyt paljon niin kuin laadukkaampaa ja uskaliaampaa ohjelmaa kuin elokuvapuolella. Että toi elokuvastudioiden koko tuotanto independent-elokuvia niin lukuun ottamatta on melkein mennyt sellaiseen, että otetaan tämmöinen menestyssarjakuva, tästä tehdään elokuva niin kuin, ja ilmoitetaan, että tulee niin kuin vuoden päästä. Siinä ei keskitytä mihinkään muuhun, vaan pelkästään maksimoidaan se niin kuin kaupallisuus. Ja televisiolla täällähän on nyt, kun sen lisäksi, mikä on siihen vaikuttanut hirveästi, on se, että on kaikki nämä eri niin kuin streaming service, Amazon, Netflix, Hulu, täällä on useita niiden lisäksi, että se niin kuin, myös, että kaikki ne tarvitsee ohjelmistoa ja kaikki haluaa olla tavallaan uusi HBO, niin siellä on hirveän uusiin ideoihin ja se on melkein mun mielestä, missä voi vielä omia ideoita myydä. Mä oon myynyt 9 televisiopilottia, joista sanoisin, että olisiko niistä 7 on niin kuin ollut omia ideoita, että ne ei perustu mihinkään kirjoihin tai silleen. Että se on vielä mahdollista. Ja siitä tulisi tämä seuraava, mikä on se, että ihmiset sitten kysyvät, että pitäisikö sitten kirjoittaa tämmöinen niin kuin televisiopilotin spec script. Ja se ei kyllä perinteisesti ole ollut se, miten niin kuin näitä ideoita myydään täällä. Jälleen ei se ole niin kuin mahdotonta, vaan miten se prosessi yleensä toimii on se, että tavataan niin kuin ensin tuottajien kanssa tai joskus niin kuin suoraan jonkun studion kanssa. Se on tämmöinen melkein niin kuin pitkä keskustelu siitä, että tässä on tämä sarjan idea, tässä on nämä henkilöt, tässä on niin kuin teemat, mistä tämä sarja kertoo, ja sitten keskustellaan, mihin suuntaan sitä niin kuin kehitettäisiin. Et niin kuin se on ollut vaikeaa, jos televisiopilottia ei tehdä, niin sitä on yleensä vaikeaa saada niin kuin johonkin uudelle kanavalle niin kuin myytyä, koska ne tavallaan niin kuin tuntuu, että tätä ei kehitetty yhdessä, tai heillä ei ole mitään niin kuin sanottavaa tai osallistumista siihen, että ei se jälleen mikään täällä ei ole mahdotonta, mutta mun mielestä jos tekstscriptia kirjoittaa, niin kannattaa tehdä täyspitkästä elokuvasta se, ja televisiopuolella niin kuin jos haluaa niin kuin esimerkiksi agentille jonkun idean esittää, niin kirjoittaa siitä melkein ensimmäiseksi semmoisen niin kuin 2,5-3 sivun mittaisen niin kuin pitchin, siitä se pitäisi niin kuin lähteä liikkeelle. Se on melkein mahdotonta tehdä mistään muualta kuin täältä Los Angelesista käsin, koska ne kaikki kanavat, studiot on täällä ja niin paljon siitä prosessista niin kuin tehdään just huoneessa ihmisten kanssa, niin kuin, että se on vaikeaa tehdä, vaikka tietysti Skype auttaa, mutta että niin kuin, se on kyllä sellainen televisiopuolinen sarja, että sitä esimerkiksi, jos olisi niin onnekas, että saa sarjan televisioon, niin silloin kyllä pitää täällä olla sitä, niin kuin, ei välttämättä pääse kyllä ensimmäistä kertaa valvomaan, mutta niin kuin pitää olla täällä paikan päällä. Se on hirveän nopea prosessi, että niin kuin, se yleensä perinteisesti alkoi yleensä niin kuin joskus niin kuin elokuun alussa alkaa tämä niin kuin myyntikiertue. Kanavat ostaa noin niin kuin 60 käsikirjoitusta, tai sillä palkataan tekemään käsikirjoitus, ja sitten niistä ehkä 12 jokainen kanava kuvaa niin kuin, pilotin, ja sitten niistä ehkä 3 niin kuin, syntyy uudeksi sarjaksi, josta sitten 2 perustetaan niin kuin, viikon jälkeen tai 2 viikon jälkeen, kun se on alkanut. Et, niin kuin, se on tosi nopea prosessi. Et se, mikä on sääli, on se, että niitä, kun tehdään niin paljon käsikirjoituksia, niin hyvin harvoin ne herää sitten uudestaan henkiin, jos niitä ei saa tuotettua. Ja siinä on myös se, että siinä vaiheessa, kun kanavat alkaa ilmoittaa, niin kuin, että on valittu tämä ja tämä niin kuin käsikirjoitus pilottituotantoon, niin saman niin kilpailevat pilotit yleensä putoaa pois muilta kanavilta. Et se on tämmöinen niin kuin sudden death-spiraali, joka tapahtuu, niin kuin, että joka ei välttämättä, niin kuin, mä yleensä koitan lukea noita niin kuin pilottikäsikirjoituksia siinä vaiheessa, kun ne tulee syksyllä ihan mielenkiinnosta, että mitä ollaan kehittelemässä, niin on melkein aina ollut sitä mieltä, että jotkut, niin kuin, mitkä oli mun mielestä parhaita näistä käsikirjoituksista, ei välttämättä niitä ei edes laittu piloteiksi ollenkaan, mutta siitä tulee sitten kyllä hyvä käyntikortti niin kuin televisiopuolelle. Ja toinen mahdollisuus on se, että jos haluaa tämmöisen niin kuin, staffing positionin, eli siis se, että on jossain tämmöisessä writers roomissa kirjoittamassa sarjaa, jota ei ole itse luonut, niin sehän on, mä en ole koskaan
tehnyt sitä, vaikka on kyllä miettinyt sitä välillä, että jos olisi joku sarja, josta kovasti pitäisi. Niin mutta ne on yleensä tämmöisiä, että kun se Writers Room on luotu, niin sarjan alussa, niin sieltä hyvin harvoin kukaan haluaa pois. Jos on TV-sarja, joka menestyy, niin kuka sieltä olisi lähtemässä sitten. Kritiikkiä kannattaa kuunnella, mutta mulla yleensäkin notesissa niin kun on ollut sitä mieltä, että niin kun tuottajat koittaa auttaa sille, että he ehdottaa niin kun ratkaisuja. He kertoo, että mikä heillä on, niin kun, mikä on epäselvää tai mitä ne haluaisi muuttaa. Et se on yleensä parempi kuunnella sitä, että mikä ei toimi heille siinä käsikirjoituksessa kuin heidän ratkaisu. Koska se ratkaisu on yleensä, niin kun ajattelee, että kun itse kehittää tarinaa niin kun, ja elää sen kanssa ja viettää niin kun viikkoja ja kuukausia sen kanssa, niin se tuntee paljon paremmin ja myös niin kun tietää, että joskus täällä on että hei, muutetaan tämä näin. Ja siinä ei ole sitten tuottaja miettinyt, että niin kuin repäistään niin kuin hirveä niin kuin reikä siihen tarinaan tai henkilökaareen. Että niin kuin parempi kuunnella vaan sitä, että niin kuin mikä häiritsee siinä tai ei toimi, eikä sitä ratkaisua, mitä välttämättä esitellään. Joskus kyllä ihan hyviäkin ratkaisuja on esitelty, mutta olen kyllä huomannut, että kun rupeaa miettimään, että toihan on tosi hyvä idea. Wait, jos tehdään se, niin sitten joudutaan kirjoittaa kolmas näytös uudestaan. Not that. No se vähän riippuu siitä, että syntyykö tästä spec-scriptistä tarjoussota, myydäänkö se independent-tuottajalle vai studiolle. Ja sitten vielä se, että onko tämä ostaja tämän Writers Guildin signatory. Ja sen meidän ammattiliiton minimipalkkio mun mielestä spec-scriptin myynnistä lienee joku semmoinen, olisikohan se budjetista riippuen joku $50,000. Niillä on joku tämmöinen low budget sopimus, jolla sen saa myyty vähemmällä, mutta mä en tiedä, miten sitä vaikuttaa sinne loppupuolelle. Mutta yleensä melkein se on kyllä näin, että meidän alalla on niin vaikea saada mitään tehtyä alun perinkään, että täällä joskus tuntuu, että ihmiset luulee, että täällä käsikirjoittajille heitellään miljoonia naamaan, että se ei todellakaan, ehkä joskus niin tehtiin 80-luvulla, mutta se ei todellakaan tämä prosessi enää täällä, että meilläkin on käsikirjoittaja, meidän ton Killan työttömyysprosentti on ollut melkein 70% välillä, että meillä on tosin siinä 12 000 jäsentä, niin että se on todella se, että ellei synny tämmöistä tarjoussotaa tästä ideasta, niin todennäköisesti aika paljon koitetaan saada minimipalkkiolla tehtyä se. Ja se sitten riippuu myös siitä, minkälaisia resursseja näillä tuotantoyhtiöillä on, että isommilla yhtiöillä voi olla enemmänkin kehitysrahaa sille, että voidaan ostaa se. Mutta se, miten se yleensä toimii, on se, että miten omissa projekteissa, että se projekti ostetaan ja sitten palkataan tekemään siihen muutoksia. Isommat rahat sieltä tulee, jos ja kun se elokuva joskus tehdään. Niin, ja siinä on se vielä sitten, että kun sen käsikirjoituksen myy, mun käsittääkseni Euroopassa, jos luo TV-sarjan, ainakin tiedän, että Englannissa on näin, niin itse omistaa sen sarjan oikeudet ja voi myydä ne eteenpäin. Esimerkiksi jos haluaisi, että USAssa tehtäisiin versio siitä. Mutta että täällä kaikki, mitä myy tai kirjoittaa jollekulle, niin se studio, tuotantoyhtiö, kuka se nyt on, omistaa kaiken siitä. Että ei ole mitään oikeuksia siihen materiaaliin sen jälkeen. Että ainoa, mitä meidän ammattiliitto oikeuttaa, on se, että onkohan se niin, että jos 5 vuoden jälkeen sitä ei ole tehty, niin se voi ostaa takaisin sen käsikirjoituksen sillä summalla, mikä siitä on maksettu. Mikä voi ehkä kuulostaa ensin vähän pörssyttävältä, mutta se, jos on esimerkiksi tuottaja, joka koittaa ostaa studiolta takaisin sinne myymänsä käsikirjoituksen, niin ne lyö siihen päälle kaikki niiden kehityskulut, jotka saattaa olla useita miljoonia, jolla koitetaan just estää sitä. Että täällä on studiot oppinut sen muutamien kuuluisien tämmöisten elokuvien jälkeen, niin kuin esimerkiksi Gravity on hyvä esimerkki siitä. Elokuva, joka yksi studio sanoi siihen ei, toinen studio osti sen ja siitä sitten syntyi hirveän menestys, että nyt on vaikeaa saada studioita myymään enää projekteja, joihin on sanonut ei, siltä varalta, että joku muu tekisi siitä menestyselokuvan, että se on ollut että tuntuu aina, että melkein kaikki mitä kirjoittaa, käsikirjoittajana on tosi rajallinen se valta, että mitä voi tehdä sen eteen, että se elokuva tehdään. Että se on kun sen on tehnyt tuottajille, niin sitten se on tavallaan tuotteen homma saada sen rahoitus kasaan, näyttelijät, ohjaajat. Mulla on jotain tuotteja, jonka saa vähän läheisempi suhde silleen, että osallistun siihen prosessiin itse vähän enemmän, mutta yleensä se on, kun työt on ohi, niin sitten siihen projektiin ei voi oikein mitenkään vaikuttaa, paitsi lähettää sähköposteja välillä ja kysellä, että mitä sille elokuvalle kuuluu.
toi on erittäin hyvä idea, koska niin kuin tuntuu, että kyllä niin kuin pohjois-eurooppalaista tai niin kuin televisio-ohjelmisto niin kuin kiinnostaa kovasti, etenkin niin kuin niin kuin aiheet on täällä ollut tosi menestyksekkäitä. Jos on tämmöinen tosi originaali idea, niin se kannattaa, jos sen Suomessa saa tehtyä ja koittaa sitä tänne myydä, niin se on jälleen se, mikä auttaa on se, että se on tämmöinen existing intellectual property, joka on ollut menestys jo yhdessä maassa sen sijaan, että annetaan vaan niin kuin paperille jotain, josta ei ole silleen takuita välttämättä. Et jos jotain saa tehtyä, niin kuin, tai esimerkiksi tässä toinen idea, jos on saanut niin kuin suomalaisen elokuvan tehtyä ja haluaisi myydä sen niin kuin amerikkalaisversion, niin sekin voisi olla ihan mahdollista kyllä. Et sitäkin täällä kyllä näkee aina silloin täällä. On siinä kyllä siis ihan konkreettisia syitä. Esimerkiksi just se, että mitä lähemmäs tullaan vuoden loppua, sitä huonompi se on. Että sanotaan, että siinä vaiheessa ihmiset alkaa niin kuin lähteä Thanksgiving-lomille, niin jotka voi täällä ostaa jotain. Ja sitten on niin kuin Thanksgiving ja joulun väli on vähän silleen, että ei täällä niin kuin viimeistellään olemassa olevia projekteja. Ja muutenkin, niin kuin siis ajattelee ihan loogisesti, niin kaikkien budjetit on käytetty tältä vuodelta melkein jo, mitä ostetaan. Että melkein niin kuin vuoden alussa kannattaa odottaa vähän aikaa, ettei heti niin kuin tammikuun ensimmäisenä päivinä lähesty, kun ihmiset krapulasta tulevat takaisin töihin. Mutta sanoisinko, että niin tammikuun puolivälistä loppupuolesta alkaa niin kaikki taas pyöriä uudestaan. Että melkein se ainut, mikä on huono aika, on niin just siinä heinäkuun 4. aikaan. Se on niin tämmöinen isompi, milloin ihmiset on kesälomat täällä. Et se on jännä kyllä, että sen huomaa, että myyntiprosessi tapahtuu joko tosi nopeasti tai ei ollenkaan mun mielestä niin kuin tuolla täyspitkällä elokuvapuolella. Että niin jos käsikirjoitus jää jonnekin firmaan niin kuin jumiin ja se istuu sitten siellä niin kuin viikkokausia, niin siitä ei sitten, se jotenkin se intohimo siihen ideaan niin kuin putoaa. Et televisiopuolella mä oon yleensä huomannut, että kaikki kanavat, mistä sanotaan niin kuin ei, ne tulee suunnilleen parin päivän sisällä. Et joskus voi kestää niin kuin useita viikkoja. Vastaus ei ole ei. Vastaus on, mietitään, että sopiiko se meidän ohjelmistoon ja kaikkea tällaista muuta. Että sitten siinä vaiheessa, kun antaa niille aikaa vähän miettiä sitä, niin sitten toivottavasti saa tarjouksia joltain muulta kanavilta, niin että voidaan sitä käyttää momentin luomisen. Et mulla oli silleen onnekas, että mun ensimmäinen TV-pilotti, jona koskaan myin, siitä syntyi tarjoussota toisena päivänä. Se oli ihan surrealistinen kokemus, koska kaikesta muusta, mitä mä televisiopuolella mä en tee niin poliittisia tai tosielämän tarinoita, niin huomasin, että nyt kun ei ole liian synkähkö tai poliittinen tarina, niin on enemmänkin ostajia. Se kyllä kannattaa. Sitä ei ehkä kannata ihan heti tehdä. Että mä olin töissä varmaan 2 vuotta ennen kuin mä aloitin sen mun oman yhtiön, mutta se kyllä se kannattaa tehdä, koska jos yksityishenkilö tekee töitä, niin otetaan verot niin kuin etukäteen pois tuloista ennen kuin ne maksetaan. Ja sitten jos ajattelee, että kun maksetaan agentille, managerille, asianajalle ja niin kuin verottajalle yhtä aikaa kaikki, niin sitä ei jää kovin paljon välttämättä itselle niin kuin jäljelle, jos ei niin kuin saa yhtiön kautta niin kuin laitettua sitä. Se on monimutkainen prosessi täällä, riippuu siitä, miten monimutkaisen yhtiön haluaa perustaa. Siinä joutuu tietysti maksamaan myös yritysminimiveron joka vuosi, että niin kuin jos yrityksen tulot laskevat, niin se verot pitää silti maksaa joka vuosi. Sanotaanko, jos siinä vaiheessa, kun tulee tasaiset tulot, niin se kannattaa ehdottomasti, sanotaanko näin. Mä oon ollut siinä mielessä onnekkaassa asemassa, että mun viimeinen spec-script, jonka mä kirjoitin, oli vuonna 2005. Tuli tämä niin mun ensimmäinen isompi niin myynti. Ja mä tein sen silleen, että se oli kerta tästä Los Angelesin poliisin Rampart-skandaalista. Ja meillä oli kaikista ihmisistä, niin Sylvester Stallone oli mukana tässä elokuvassa tuottajana. Tämä on pidempi tarina. Mutta ja sillä me sitten se myytiin HBOlle alun perin. Ja siinä oli silleen, että ne osti ensin sen käsikirjoituksen ja sitten mun palkattiin siitä tekemään. Me sitä kehitettiin melkein 1,5 vuotta siellä. Et siitä tuli jatkuvasti poliittisesti arkaluontoisempi projekti, kunnes HBO sitten niille niin kun, jotenkin tuli siitä niin kun cold feet ja päätti sitten, että sitä ei tehdä ainakaan vielä. Mutta tosi mielenkiintoinen projekti, jossa olin mukana täyspitkällä elokuvapuolella kehitän, niin kuin mitä mä pidän mun passion-projekteina tai mulla aika paljon niin kuin Pinkvillen jälkeen on tarjottu aika paljon tällaisia niin kuin tosielämän sotarikoselokuvia, jotka perustuu yleensä niin johonkin kirjoihin, niin niitä, mutta televisiopuolella mä yleensä on tehnyt 1 tai 2 pilottia vuodessa sillä tavalla niin kuin rahoitan nämä, koska voitte kuvitella, että jos haluaa kirjoittaa poliittisista ja synkistä aiheista, niin siellä niin kuin ei välttämättä niin kuin ole Warner Brothersin suurpalkkiot luvassa niistä projekteista. Kyllä mä luulen, että melkein
70% mitä mä oon tehnyt, niin viimeisen joidenkin vuoden aikana on kaikki ollut silleen, että mä oon joko itse löytänyt jonkun kirjan ja sitten niin kuin on etsinyt jonkun niin kuin tuottajan partneriksi siihen ja ollaan yhdessä myyty se. Tai sitten niin kuin, mä oon samojen tuotteen kanssa tehnyt aika paljon, että toi 33 on esimerkiksi niin kuin 4. projekti, minkä mä oon tehnyt Mike Medavoin kanssa. Se, mikä kannattaa tosi hyvin, on se, että jos saa niin kuin hyvän henkilökohtaisen suhteen jonkin tuottajan, että voi tehdä useampiakin projekteja, että se on niin kuin helppo, että silleen niillä on itsellä mielessä, että tehdäänkö yhdessä työtä sen sijaan, että koettaa tutustua täysin tuntemattomiin ihmisiin uudestaan. Mulla oli yksi hyvä kaveri, joka on nyt, hän on ollut TV-sarjan niin tämmöisissä eri writers roomissa monta vuotta töissä, mutta hän aloitti niin kuin just script readerina ja sanoi, että se jotenkin niin kuin sielun tuhoavaa lukea huonoja käsikirjoituksia, josta ei makseta edes niin paljon per käsikirjoitus ja miettiä, että miten on mahdollista, että tämä käsikirjoitus on niin kuin näillä tuottajilla niin kuin yleensäkään luettavana ja itse sitten koittaa niin kuin, isin ja aikana nyt on niin, kirjoittaa niitä. Että olihan mullakin silleen kyllä ennen kuin mä niin kuin, tämän HBO-projektin, niin kuin, siitä maksettiin ensimmäistä kertaa niin paljon, että pystyy niin täyspäiväisesti ruveta kirjoittamaan. Tuntuu, että se niin kuin, inspiroi kyllä siihen, että tekee töitä niin paljon kuin vaan jaksaa niin kuin silloin, kun se on mahdollista. Mutta tämäkin olin pari vuotta niin kuin, olin töissä tämmöisessä Steven Spielbergin organisaatiossa nimeltään Survivors of the Shoah Visual History Foundation. Mä olin siellä töissä ja kirjoitin iltaisin tai viikonloppuisin ja muuta, että mä tein esimerkiksi just tämän Rembrandt Scandal niin kuin käsikirjoituksen samaan aikaan, kun mä olin siellä töissä ja sieltä lähdin silloin, kun HBO sitten osti sen. Mutta mä odotin tosiaan ihan niin kuin siis siihen, että niin kuin sopimukset oli allekirjoitettu ja kaikki vastaavat, että niin kuin se on helppoa, niin kuin, kun ensimmäistä kertaa saa niin kuin isomman käsikirjoituspalkkion niin kuin olettaa, että tästä nyt lähtee, niin kuin, että tulevat aina olemaan samanlaiset, että niin kuin joinakin vuosina tulee enemmän rahaa, joinakin vuosina tulee vähemmän rahaa, että täytyy aina olla tietysti, tämä ei uutinen varmasti kenellekään käsikirjoituspiireissä, niin jotenkin vaan tämmöinen mystiikka siitä, niin kuin, että kaikki elokuva-alalla on hirveän rikkaita, että näyttelijät ovat ja jotkut ohjaajat, mutta vähän se on niin kuin kaikkia täälläkin, että mietin just, että meilläkin on varmaan meidän alalla vain ehkä 10-15 käsikirjoittajia, jotka on niin kuin silleen, että ovat varmasti miljonäärejä. Että useimmat niin kuin aina vitsaillaan tuolla käsikirjoittajaliiton tapahtumissa siitä, että eihän käsikirjoittajilla ole mitään rahaa, kun Hollywoodissa tehdään näitä niin kuin tai tämmöisiä niin kuin hyvän tekeväisyystilaisuuksia, että ei pyydetä sinne, koska ei ole niin kuin rahaa antaa. Et sen takia kannattaa saada ne näyttelijät sinne paikalle. Kun olin Oliverilla töissä, niin mä menin bussilla, kesti 1,5 tuntia yhteen suuntaan mennessä joka päivä. Ja jos yleisössä on kukaan koskaan ollut Los Angelesin julkisen liikenteen iloissa, niin se oli vähän rasittavaa, mutta mä koitin tehdä töitä siellä bussissa silloin samanaikaisesti, tai niissä 3 bussissa, mitkä se kesti niin kuin mennä. Mutta mun mielestä kaikkein, mikä on tärkeintä, on kyllä siis se, että on vaan niin kuin sinnikäs ja uskoo siihen, että Rennie Harlinin kanssa vitsailtiin kerran siitä, että jos joku kertoisi, että miten mahdotonta se on täällä, niin ei kukaan tänne tulisi ollenkaan. Tietysti on tämmöinen, ehkä itse uskoisin, että ehkä se on mahdotonta, mutta ei se ole minulle mahdotonta. Mutta mitä sanoisin, että kyllä niin kuin mäkin olen seurannut, niin kuin mitä on kavereita, jotka on samaan aikaan ollaan aloitettu ja joistakin on tullut tuotteja, joistakin on tullut agentteja ja muuta. Mun mielestä aika monet näkee sille, että tosi lahjakkaita niin kuin kirjoittajia ja ohjaajia mä niin kuin elokuvakoulussa tunsin, niin mun mielestä ne tavallaan niin kuin antoi periksi liian äkkiä, niin kuin, että joku sanoi, että se kestää niin kuin 10 vuotta ennen kuin saa niin kuin uran todella käyntiin. Että mun mielestä se on kyllä aika oikea arvio. Tai se riippuu siitä, mitä pitää niin kuin urana. Mun mielestä se, että pystyy kirjoittamaan täyspäiväisesti, vaikka niitä elokuvia ei välttämättä tehtäisikään, niin hän on aivan hirveän onnekasta jo itsessään. Ja kyllä se mullekin vielä ihan surrealistista se on, kun ajaa täällä jossain näkee Hollywood-signin tuolla niin kuin vuoden päällä, niin kuin, että saa olla täällä töissä, niin mutta että ei se mahdotonta ole, mutta mun mielestä se, että jos on resurssit siihen, että pystyy tänne tulemaan ja olemaan paikan päällä, niin se on kyllä kaikkein niin kuin parasta. Vaikka pystyisi tulemaan vain vuodeksi esimerkiksi, niin kuin ensimmäisen homman tai vastaavan, mutta että silloin kannattaa tulla niin kuin, että useampikin näyte valmiina ja muuta. Kiitos. Moi moi!